Minne sinä olet matkalla? Kuljetko suuntaan, josta haaveilet? Ehditkö juuri ajoissa mukaan? Matkalle lähteminen on aina jännittävää. Se avaa mahdollisuuden uuteen, ehkä jopa elämäsi seikkailuun. Odotusta. Iloa. Jännitystä. Uskaltaudu matkaan. Voit aina palata. Yksi on ja pysyy. Koti. Isät, äidit, lapset, rakastavaiset ja ystävät. Uusi koti. Uuden alku. Kotiin paluu. Junalla kotiin 24 minuutissa. Orivesi.